mitä mä luulin. Pikkasen isompi, mitä mä luulin. Suurempaa. Hän onkin pikkasen isompi, pikkasen isompi, pikkasen isompi, mitä... Näin. Tervetuloa suoraan lähetykseen Mimmi Mama Afrika Paatero. Kiitos paljon. Kiva olla täällä. Tämä lisänimi on tärkeä niin voisiko sanoa näin, että se on osa sun identiteettiä, mutta ennen kuin pääset kertoa siitä, niin kerro nyt vähän, että mitä kuuluu. No kiitos, hyvää kuuluu. Että aika hektinen kevät ollut taas vaihteeksi. No meillä yrityksen puitteissa kevät ja kesä on sesonkia, kun ihmiset innostuu värejä käyttämään, mutta mä nautin ja sitten ihania nämä valosat pitkät aamut ja näin, niin hyvää kuuluu, kiitos. No se on aina mukava kuulla ja sä oot semmoinen värikäs persoona muutenkin, niin sitten tuo värikäs, puhutaan tänään myös pukeutumista ja näin poispäin, niin se kyllä sopii, se oikeastaan sopii kaikki suun ihan täydellisesti. Kiitos. Uskon, että tästäkin ohjelmasta ja haastattelusta tulee tosi värikäs. Se on mahdollista. Kyllä. No hei, mistä tulee toi lisänimi Mama Afrika? No mistä se on saanut alkuunsa? Tämä on hyvä kysymys. Mä aloin tätä ihan pohtimaan, kun sain näitä kysymyksiä vähän etukäteen. Ja siis se on yli 10 vuotta ollut mulla. Ja mä aloin miettimään, että kun mä 2014 lähtenyt ekan kerran Afrikkaan, on tosiaan siellä ollut muutaman vuoden lähetystyössä ihan paikan päällä, niin mä mietin, että kyllä mä oon varmaan omaksunut sen jo ennen sinne lähtöä. Ja siinä yhdistyy tavallaan se Jumalan antama rakkaus Afrikkaan ja sitten tämä äitiyden identiteetti, jota tämmöisenä hengellisenä äitinä on jo aika nuoresta pitäen kantanut. Ja siihen ehkä lisäisin vielä sen, että mä jotenkin koin sitä, kun koin kutsua äitiyteen, niin myös sitä, että erityisesti niille, jotka on niin kuin seurakunnan ulkopuolella, että tavoittaa heitä. Että siitä se tulee. Sulla on tämmöinen hyvin evankelistamainen tämä sun armotus tai luonne. Sä oot aina ollut ulospäin suuntautunut tavalla ja toisella. No aina ja aina, että se on ihan se, mitä tänä päivänä saa, kiitos Jeesukselle olla, niin se on kyllä ollut ihan hänen työtä. Että mä oon pitkän koulukiusaamistaustan käynyt läpi ja ollut tosi hiljainen ja sulkeutunut ja ujo ja kaikkea sitä, mitä en ole tänä päivänä. Se on aika vaikeakin ajatella, mutta että kyllä se on ihan niin kuin Jumalan tekemää työtä ja semmoista vapautumista ja eheytymistä. No joo, niin sen täytyy olla. Tietysti mä en siltä ajalta sua tunne, mä tunnen vaan sut siltä ajalta, kun oot ollut tommonen iloinen ulospäin suuntautunut ihminen, niin se on se kuva, mikä on susta jäänyt mieleen. No hei, nimi Mama Afrika tietysti se viittaa vahvasti, että sulla on ollut vahva rakkaus tuonne Afrikan suuntaan, niin mistä se taas on saanut alkuunsa, että mistä sun rakkaus Afrikkaan on syntynyt? No tosi hyvä kysymys. Mä oon lukioaikana jo saanut lähetyskutsun ja se on hauska, koska nyt kun katson taaksepäin, eli sinne noin 20 vuoden taakse, niin mä en ehkä itse ajattelin, että silloin olisi ollut edes uskossa tai ainakaan en pyhällä hengellä täyttynyt, että semmoinen pääntieto ja lapsen usko, kyllä. Että sitten henkilökohtainen suhde tullut myöhemmin, mutta mä muistan tämmöisen, mä aina kerron tätä yksittäinen tapaus. Mä asuin Kuopiossa, olin muuttanut jo kotoa pois musiikkilukiota varten ja tulin kotiin opiskelija-asuntoon ja en tosiaan kuunnellut mitään radiodeitä tai tämmöistä, mutta laitoin radion päälle ja se oli mennyt itekseen radiodeille tosiaan. Ja sieltä tuli lähetystyöaiheesta ohjelmaa ja mä muistan vaan sen hetken ihan tosi vahvasti, että mulle tuli se olo, että Jumala kutsuu mua lähetystyöhön ja siinä samassa tuli se, että se on varmaan Afrikka. Että se on varmaan Afrikka ja kaikista heikoimmassa asemassa olevat ihmiset. Että tämmöinen niin kuin yksittäinen tapaus on jäänyt mieleen. Joo, aika jännä, että joku tavallaan tuommoinen yksi hetki spottautuu sydämeen niin vahvasti, että se määrittää käytännössä koko elämää. No se on hauska. Se on mielenkiintoista, miten Jumala toimii. No, sanoitkin tuosta, että sulla on vähän kohderyhmänä ollut siellä tosiaan
heikoimmassa asemassa olevat. No, avaa vähän laajemmin, että mitä se käytännössä Mm. tarkoittaa. No käytännössä se tarkoittaa sitten sitä, että niin kuin sanoin, että kun 2014 lähdin sitten Afrikkaan ja olin eri järjestöjen palveluksessa, eri orpokodeissa, kiertelin ympäri Itä-Afrikkaa, niin niinä aikoina Jumala laittoi sitten tämmöisen kohderyhmän kuin lapsisotilaat mun sydämelle. Sitä en muista yksittäistä hetkeä, milloin tämä on tapahtunut, mutta on varmaan kuullut keskusteluissa, että on olemassa ylipäätään lapsisotilaita. Ja he kyllä tuli tosi vahvasti sydämelle, ja mä uskon, että se on sellaista, että se mikä niin kuin murtaa Jumalan sydäntä, että Jumala haluaa, että se murtaa meidän sydäntä myös. Ja siitä hetkestä on ollut joskus 2015, niin siitä hetkestä lähtien on ollut semmoinen olo, että haluaa itse tehdä kaiken mahdollisen, mitä voi, jotta voi auttaa just tätä kohderyhmää. Totta kai on muitakin sydämellä ja tietysti on erilaisia aikoja ja jaksoja, mutta kyllä heidät on tosi vahvasti mulle annettu. Tuo on aika raju konteksti. Meillä täällä Suomessa tietenkään ei tule mieleenkään, että joku lapsi laitettaisiin sotimaan jonnekin, mutta siellä Afrikassa taitaa olla vähän enemmän arkipäivää myös. Se on, ja se on itse asiassa ympäri maailmaa, että kukaanhan ei tiedä oikeaa määrää, mutta on arvioitu, YK on arvioinut noin 350 000 lasta, eli alle 18-vuotiaasta on rekrytoitu aseistettuihin joukkoihin, mutta Afrikassa se on tosi tyypillistä, siellä on paljon levottomuuksia, mutta itse asiassa mä niin kuin yleistäisin sen silleen, että jos katsotaan maailman uutisia ja tapahtumia ja konflikteja, että missä on konflikteja, siellä on lapsisotilaita, että nyt vaikka miettii tätä kärjistynyttä Lähi-idän tilannetta, niin siellä on 110% varmasti lapsisotilaita valitettavasti. Se on kyllä hurjaa niin edes ajatella, että ne nuoret ja jopa tosi, ainakin itse kun olen joitakin videoita nähnyt, niin saattaa 10-vuotiaitakin jopa nuorempia olla siellä aseet käsissä. Ei se kyllä ainakaan inhimillisesti ajateltuna mikään lapsen paikka tietenkään ole. Ei tietenkään. No hei, avaa vähän, missä kaikkialla sä siellä Afrikassa olet toiminut? Se on tietysti iso maanosa. Meille täällä pohjoisella pallonpuoliskolla se osoittautuu jotenkin aika kaukaisena ja jollakin saattaa olla edelleenkin mielessä semmoinen täysin kehittymätön maanosa ja eikä niin kovin suuri, mutta totuus on, että Afrikka on ihan valtavan suuri, itse asiassa paljon suurempi kuin mitä edes käsitetään ja ymmärretään, ja siellä on paljon kehittyneitä alueita ja sitten on sitten vähemmän kehittyneitä alueita, niin kerro vähän, mitä kaikkea sä oot siellä tehnyt, nähnyt, missä kaikkialla oot käynyt. Vau, laaja kysymys, mutta tosiaan... Sori, tuli pitkä. Ei mitään, ei mitään. Joo, ensinnäkin jos lähdetään just siitä, että Afrikka se on valtava maanosa. Et usein jos mä muistan, että kun asunut vaikka Mosambikissa, että on lentänyt maan pohjoisosasta etelään, niin se on melkein sama aika, kun sä lennät täältä Euroopan pohjoisosasta vaikka tuonne Etelä-Eurooppaan. Et koko maanosa on yli niin sama kuin menee yhdestä maasta toiseen, ja Afrikassa on tosi isoja eroja niin maiden välillä kuin sitten alueiden välillä, että sitten jos käyn jossain vaikka Etelä-Afrikassa, joka on jo tosi semmoinen länsimaalaistyylinen, tai ihan jo vaikka Uganda on yksi meidän päätoimipaikoista, että sielläkin pääkaupungissa Kampalassa voit mennä ihan normaaliin kahvilaan, länsimaalaistyylliseen kahvilaan ja ravintolaan ja näin. Sitten taas olen asunut Etelä-Sudanissa yhdessä lastenkodissa, joka oli maaseudulla silleen, että ei sähköjä, ei juoksevaa vettä, kaivosta nostetaan vedet ja näin, että erot on tosi suuria. Mutta ehkä just sitä, että jos monelle ajattelee, että Afrikka kokonaisuudessaan on pelkkä kehitysmaa, niin sehän ei pidä millään lailla paikkaansa. Että siellä on tosi vahvaa kehitystä ja monia niin kuin tämmöisiä teknisiä keksintöjä kaikkiakin tulee sieltä, ja sitä teknologista kehitystä tulee myöskin sieltä suunnalta. Joo, se on siellä ehkä, voisiko sanoa, että korostuu semmoinen kahtien jakautuneisuus. Erittäin vahvasti. On äärimmäisen rikasta ja vaurasta ja hyvinkin länsimäisen näköistä, ja sitten on tosiaan, että mennään ihan sinne, että ei ole vesiä ja ei ole viemäröintiä eikä mitään. Kyllä, että on tullut nähtyä niin kuin montaa
ääripäätä, että ei voi millään lailla yleistää. Mä aina myös sanon, että Afrikka on tosi vaikea kuvailla, että se pitää melkein niin kuin kokea itse. Se on niin oma maailmansa, mutta se on hauska juttu, että minä itse ja sitten kun mä oon vienyt semmoisia pieniä tiimejä tässä viime vuosia aikana, niin järjestään kaikki sanoo sitä, että tuntuu jotenkin kotosalta, että jotenkin on tosi helppo sujahtaa siihen maailmaan, mutta mä uskon, että se liittyy siihenkin, että sit kun Jumala kutsuu jonnekin, niin hän antaa kyllä valtavan armon olla siellä. Mutta ehkä siihen vielä just kun kysyit, että mitä kaikkea on tehnyt, eli tosiaan ennen kuin olen sitten 2020 perustanut tämän oman järjestön, otetaan näitä entisiä lapsisotilaita ja sitten johdan tätä nyt siis Suomesta käsin nykyään, niin olin tosiaan, kuten sanoin, niin eri järjestöjen palveluksessa ja muuta, että ollaan esim. Autettu hyväksikäyttöjä naisia tuolla Mosambikissa tai se oli semmoinen pidempi pätkä ja sitten muuten oli, mä aina sanoin, että tämmöistä vähän freelancer-aikaa, että mihin Pyhä Henki aina johdattiin, niin sitten sinne mentiin. Kyllä. Joo, se on erittäin, voisiko sanoa värikäs tosiaan maanosa. Siellä on monennäköistä työtä olet sinä tehnyt ja monennäköistä työtä saat varmaan tehdä, mutta kerro joku tai joitakin semmoisia juttuja, mitkä on jäänyt sun mieleen erityisesti noilta matkoilta. No niin kuin mä vähän jo aiemmin sulle vihjasin, että kyllä se ylipäätään se elämän asenne, se mua koskettaa joka ikinen kerta. Et varsinkin sitten, kun meidän nämä entiset lapsisotilaat Ugandassa, missä on tämä meidän pääpaikka, ollaan pakolaisleirillä. Eli he on etelä-sudanilaisia pakolaisia, jotka sisällissodan jaloista tulleet siitä rajan yli. Niin onhan ne tosi alkeellisia oloja, asutaan savimajoissa ja näin. Mutta se valtava ilo, siis se on vaan, aina puhutaan afrikkalaista ilosta, mutta sitä ei voi korostaa liikaa, että se kiitollisuus ja jotenkin niin se elämän asenne, se mua puhuttelee aina tosi paljon ja voidaan kohta katsoakin sitten sitä videota vähän näiden poikien, kutsun meidän poikia, näitä nuoria miehiä, ei mitään pikkupoikia enää ole, aikuisia miehiä, meidän poikia, niin se puhuttelee aina ihan äärettömän paljon ja laittaa asioita perspektiiviin. Ja siksi mä aina ajattelin, että kaikkien pitäisi lähteä käymään jossain tommosessa, niin ei kauheasti enää valittaisi pikkuasioista. Vaikka täytyy sanoa, että sitä aina kun tulee Suomeen, niin hirveän nopeasti valitettavasti se unohtuu niin kuin se, että mistä on tullut. Mutta ehkä mä voisin kertoa yksi sellainen tarina, mikä kans jäänyt mieleen siinä mielessä, kun multa aina kysytään, että no onko ollut miten turvallista, tai että onko ollut missään vaarallisissa tilanteissa, koska kuitenkin asunut just maissa kuten Sudan, Etelä-Sudan, sota-alueella käytännössä. Niin mä muistan tästä jo se 10 vuotta aikaa, mutta tämä oli ehkä eniten semmoinen läheltä piti tilanne, että mitä ne ei ole siis ikinä, kiitos Jeesus, käynyt, mutta tämä oli semmoinen tilanne, että asuin siis Etelä-Sudanissa. Mä olin tutustunut yhteen kanadalaiseen naiseen, nuoren naiseen, ja yhdessä sitten seikkailtiin, minne Jeesus aina vei. Ja oltiin Etelä-Sudanin pääkaupungissa Jubassa. Ja meidän piti mennä sitten, no just sinne lastenkotiin, mistä mä puhuinkin, että olin asunut, niin se oli semmoisessa paikkakunnalla kuin Jei. Siellä on aina tämmöisiä paikan nimiä kuin Wow ja Jei ja tämmöisiä. Ja se matka normaalisti autolla olisi kestänyt ehkä, no mitä mä nyt sanoisin, ehkä 2-3, maks ehkä 4 tuntia tällaista, kun semmoista kuoppasta hiekkatietä mennään, mutta ei kuitenkaan kauhean pitkä matka. No kuitenkin. Mentiin siellä pääkaupungissa tämmöiseen taksipuistoon niin sanotusti, eli siellä on semmoisia pieniä pakettiautoja, jotka toimii taksina. Ei ole mitään lähtöaikataulua, että sitten kun se on täynnä, niin sitten se lähtee. Ja siellä oli paljon vaihtoehtoja, että mihin autoon hypätä, ja totta kai me rukoiltiin, että okei herra, että mihin sä näistä meidät haluaisit, ja koettiin, että okei, noustaan tämän auton kyytiin. No sitten se auto lähti liikenteeseen, ja sitten se alkoi hajoilemaan, kun siinä parin kilometrin välein tuntui, että no niin, auto stoppaa, ja me vaan rukoillaan ylistellään. Mä sanoin, herrat, mitä ihmettä, että me koettiin, että me pitää tähän autoon niin kuin nousta, ja tämä vaan hajoilee koko ajan, että eihän me päästä yhtään minnekään tässä. Ja no ei siinä mitään, aikaa kuluu tosiaan tunnin perään, ja vähän väliä aina pysähyttiin. Mutta sitten ehkä puolesvälis matkaa armeijan joukot pysäytti meidät, siellä oli sotilaita, ja sitten ne kertoo, että 2 samanlaista autoa kuin meidän, eli tämmöistä taksia, oli ammuttu siinä kohdassa niin kuin aamupäivällä. Eli on tämmöinen ambush-hyökkäys ollut, eli voitte ajatella, että sitten jos meidänkin auto olisi normaalia vauhtia ajellut, niin
oltaisiin saatettu joutua hyökkäyksen kohteeksi ihan todella todennäköisesti. Niin kyllä siinä kohtaa oli aika kiitollinen mieli, että ei haitannut, että kesti 11 tuntia sitten lopulta tämä matka, mutta oli silleen, että vau, jees, kiitos. Kiitos huolenpidosta. Ja tämä on ehkä semmoinen yksi aihe, mitä niin kuin tässä myöhemminkin tämän haastattelun aikana korostuu, että minkä oppinut, että se kuuliaisuus ihan pienissäkin asioissa ja Jumalan äänen kuuleminen ja sen totteleminen on kyllä niin ihan äärimmäisen tärkeää. No, tuli heti mieleen yksi oma kokemus ihan viime keväältä, vastaavanlainen tilanne. Toki siinä oli se ero, että me ei oltu valitsemassa taksia, mutta oli tällainen tilanne, missä sitten vähän harmiteltiin lentokentältä, että no mikäs tässä nyt kestää, että miksi meidän autot ei tule, vaikka ne autot oli niin kuin tilattu etukäteen ja kaikki piti olla kunnossa, autojen piti olla odottamassa lentokentällä. Oltiin siis Riossa, Brasiliassa ja menossa Rion kentältä sitten hotellille, niin meidän se odotus muistaakseni oli 2 vai 3 tuntia, mitä me jouduttiin odottaa ylimääräistä ennen kuin sit saatiin autot. Niin sitten kun me oltiin päästy perille sinne hotelliin, niin vähän ajan päästä selviää, että sillä samalla kyseisellä tiellä, just siihen samaan aikaan, kuin mitä me olisi oltu siinä normaaliaikataululla, niin poliisi ja mafian joukot otti yhteen niin, että ne tulitti toisiaan siellä niin, että ne mafian tyypit kuoli, huumekauppiaat kuoli siinä tulitaistelussa. Eli me oltaisiin oltu siellä ruuhkassa silloin. Mutta sitten, koska me viivästyttiin, niin meidän ei tarvinnut siellä olla, eikä jouduttu vaaraan eikä mihinkään, vaan me saatiin ajaa suoraan sitten hotellille. Ja sitten jälkeenpäin sitä miettii, että joo niin, no että joskus on ihan hyvä syy myöhästyä. Että se ei ole aina pahasta. Ei kannata aina hermostua, että no mikä tässä nyt on. Niinpä, kyllä. Joo, että tällä Jumala voi monella tavalla suojella ja varjella meidät. Me ei aina tiedetä näitä etukäteen näitä tilanteita. No hei, tuosta pakko tarttua vielä tuohon afrikkalaiseen iloon, niin tähän on ihan totta kyllä. Täällä Suomessa me ollaan tavallaan totuttu ja lännessä totuttu niin hirmu hyviin olosuhteisiin, että onko totta, että meillä nousee vähän sellainen niin kuin kiittämätön asenne, että me ei ymmärretä, miten hyvin meillä on asiat? No kyllä mä sanoisin jo suoraan, että aika usein nousee. Kyllä siinä täytyy omaakin sydäntä tarkkailla, että ei ole yhtään sen parempi, että näin on. Et siinä mielessä voitaisiin sieltä niiltä ihmisiltä, joilla ei niin paljon ole, niin oppia sitä elämänasennetta ja sellaista. Vai mitä ajattelet? No kyllä, ja just se, että se keskittyy, että mikä elämässä oikeasti on tärkeää. Että kyllä niin kuin nyt viime joulukuussa kävin viimeksi siellä Ugandassa, niin kyllä se oikeasti laittaa niitä prioriteetteja kuntoon. Ja just, että miten paljon sitä saa olla kiitollinen ihan elämänlahjasta, että se on tosi puhuttelevaa. Kyllä. Pistää nöyräksi. Niinpä. Joo, ja se on, suosittelen lämpimästi kaikille katsojille, jos vaan mahdollista lähteä ylipäätään millekään lähetysmatkalle, kyllä, mutta matkustaa vähän muuallekin kuin tämmöiseen hyvinvointiyhteiskuntaan, niin sitä huomaa, että miten erilaisissa olosuhteissa elämää voi elää ja miten vähällä ja pienellä voi tulla toimeen ja miten vähästä ja pienestä voi olla tyytyväinen. Se on myös totta. Kyllä, just näin. No hei, mitä sanot, katsotaan, osasinko mä laittaa tuon video oikein, niin vilkastaanko se? Joo. Tämmönen pätkä. Kerro vähän, mistä tämä siis oli ja ketä kaikkia tässä videolla oli ylistelemässä? Joo, mä en tiedä, kuuluuko sulle? Mä en nimittäin kuulu tänne kuuluu. No niin, ja toivotaan, että katsojille on kanssa kuulunut. Eli tämä oli tosiaan Ugandasta, pakolaisleiriltä, Pidipidin pakolaisleiriltä sieltä Pohjois-Ugandasta, jossa meidän työtä siinä maassa on. Ja tässä oli tosiaan näitä meidän poikia, entisiä lapsisotilaita, ja se mitä he laulaa tässä
laulussa on se, että jos voin suoraan niin kuin suomentaa, että jos Herra, että se ei olisi niin kuin sinä, niin missä mä olisin. Eli tavallaan, että jos Herra, että sä et olisi auttanut ja pelastanut, niin missä mä olisin. Ja kiittävät hänen armostaan. Ja jotenkin sekä niin kuin ylistyksen kautta, mutta muutenkin sitten, kun heidän kanssa keskustelee, niin kyllä he tunnistavat itse sen. He on siis kaikki järjestään tulleet uskoon ja ollaan saatu kastaa heidät ja näin, mutta he tunnistaa sen, että jos Jumala ei olisi pelastanut, niin missä he olisivat. Että näkevät niin selkeästi sen eron, että mistä he tulevat versus siihen, missä ovat nyt ja mihin menossa sitten. Mm. Hei, tulee vähän extempora, mutta kerro jostain, kun te kuitenkin olette tosiaan, te julistatte evankeliumia siellä ja rukoilette ihmisten puolesta, niin onko joku ihme jäänyt mieleen tai joku Jumalan teko, todistus tai uskoontulo, semmoinen, mikä sua erityisesti on siunannut ja sydäntä lämmittää vielä näin jälkeenkin päin? No onhan niitä useita. No itse asiassa yksi tulee mieleen ihan tästä viime reissulta, kun aina tietysti ennen näitä matkoja rukoilee Herrat, mikä on niin se agenda tälle kerralle, mikä on sun haluama ohjelma. Ja mä sitten paljon mietin, että okei, että kun ollaan siellä pakolaisleirillä, että haluatko Herra, että pidetään jotain isompaa niin kuin nuorisokokousta tai tämmöistä. Mutta sitten mä koin tällä kertaa just tälle reissulle, että Jumala halusi, että me varustetaan erityisesti näitä meidän omia nuoria miehiä. Sitten me pidettiin semmoisia workshoppeja ja erityisesti aiheesta, kuten niin kuin ihan ihmissuhteet, parisuhteet, avioliitto. He alkaa olla siinä iässä, että perheen perustaminen on aika tyypillistä, niin se tuli kyllä tosi hyvään kohtaan, että ei silleen suuremmin keskitytty niin kuin nyt julistamiseen tai evankeliointiin tai näin. Se ei ollut se fokus nyt, mutta sitten me oltiin viimeistä iltaa viettämässä siellä näiden poikien kanssa ja sitten mä juttelin siinä meidän tämän paikallisen johtajan, Jotta Satimonin kanssa, eli mä johdan täältä Suomesta, mutta paikalliset ihanat mun työntekijät tekee sen varsinaisen työn oikeasti. Juttelin mun paikallisen johtajan kanssa ja sitten siihen tuli näiden poikien kokki, eli kun me tarjotaan heille just majoitukset ja ateriat ja pidetään niin kuin kaikesta huolta näin taloudellisesti, niin sitten tuli heidän kokki ja sehän oli se, että hän haluaa jutella mulle. Ja tämä nuori nainen, yksinhuoltaja, joka sitten on palkattu pitämään ruokahuollosta huolta, niin hän halusi jutella mun kanssa ja oliko sitten, että pyysi niinku rukousta just sitten lastensa puolesta ja näin. Ja sitten mä vaan koin niinku kysyä sitä, että onko hän uskossa ja ei ollut. Ja saatiin sitten hänet johdattaa siinä vielä sitten viimeisenä iltana ihan viime metreillä Jeesuksen luo. Ja se jotenkin puhutteli mua tosi paljon, että ihmiset niin katsoo meidän elämää ja että se ei ole aina juuri sitä suoraa julistusta ja näin, mutta että se miten me eletään meidän uskoa todeksi, miten me rakastetaan ihmisiä just niin kuin tuossa, mitä sanoit tuossa alkupäivän sanassakin, että mitä haluatte ihmisten tekemään, tehkää te heille. Mä uskon, että sitä hänen sydämen maata oli jo Jumala pehmittänyt, valmistanut, että hän oli sitten valmis ottaa Jeesuksen siinä kohtaa vastaan, että se ehkä nyt tuli niin kuin mieleen. Niinpä. Mä en muista ihan tarkkaan, miten yksi sanonta menee, mutta se oli kutakuinkin näin, että saarnatkaa evankeliumia kaikkialla ja tarvittaessa käyttäkää jopa sanoja. Just näin. Juuri näin. Se elämän pitäisi näyttää. Se just niin kuin viittasit tuon päivän sanaan, niin sehän viittaa paljon enemmän meidän elämäntapaan, meidän käytökseen, meidän sanoihin, tekoihin kuin vaikka saarnaamiseen. Nämä asiat pitäisi olla tasapainoisesti. Monestihan me kiinnitetään huomiota siihen, että kun joku kantaa jotakin voitelua, niin me ajatellaan, että okei, koska se kantaa tämmöistä voitelua, niin sen täytyy olla jotenkin joku superuskova, mutta totuus saattaa olla, että ei osaa käyttäytyä ollenkaan normitilanteessa, mutta on vaan harjaantunut siinä, että kun Jumala toimii sanansa kautta ja voitelun kautta, niin kyllä, tasapaino kaikki juuri näin. Tasapaino kaikkeen. Hei, mennään eteenpäin, mennään pikkusen nyt tähän niin sanotusti muodin maailmaan, ja suthan tunnetaan tosiaan vaatesuunnittelijana, niin mistä sulla sitten tämä kipinä on lähtenyt, että sä oot vaatteita ruvennut suunnittelemaan? No tämä on lähtenyt ihan lapsena. Se oli mun lapsuuden haaveammatti, vaatesuunnittelija, muotisuunnittelija, että mä piirsin kaikki lehtiöt aina täyteen, iltapukuja varsinkin. Silloin jo nautin siitä, että se on hauska.
Niin, eli olet toisin sanoen lapsuuden niin kuin haaveammattia päässyt No toteuttamaan. kyllä se tuntuu jotenkin ihan uskomattomalta, koska eihän sitä nyt ajattele, että oikeasti voisi tehdä sitä, mitä lapsena haaveilla. Kyllähän mulla lapsena tietysti oli muitakin haaveammatteja, delfiinikouluttaja, ratsupoliisia ja muuta, että en niihin ole päätynyt. Joo, mutta tähän päädyit. No kävikö sä jotakin kouluja tai muuten, vai miten sun urapolku on mennyt? Ei mitään. Et tietysti välillä tulee semmoinen, tiedätkö, mikä se on huijarisyndrooma sille, että voinko mä kutsua itseäni vaatesuunnittelijaksi, mutta joku Jumala kutsuu johonkin, niin luot, että hän varustaa, mutta siis se lähti siitä, että tosiaan kun mä järjestön nimeäkään ehkä sanonut, siis Blooming Desert Afrika on sitten meidän Afrikan osasta, mutta Blooming Desert eli kukkiva autiomaa tulee Jesaja 3:5 pohjaltaan tämä järjestö, ja sen kun 2020 perustin silloin korona-aikaan, niin samaan aikaan lockdownien aikaan rupesin niin kuin monet muutkin niin kotona keittiöpöydän ääressä tekee koruja polymerimassasta, eli se on tämmöinen muoviseos, mistä vähän niin kuin muovailuvaha. Siitä tekee koruja ja pikkuhiljaa sitten somessa myymään ja kaikissa myyjäisissä, ja siitä se on siis oikeasti lähtenyt. Ja sitten 2022 vai 2023 on 2022 perustanut sitten yrityksen ja ensin sivutoimisena ja nyt sitten päätoimisena, eli Blooming Desert Shop. Tosi mielikuvituksellisesti, että kun järjestö Blooming Desert Africa tai näin, niin Blooming Desert Shop sitten yritys, mutta se yritys on perustettu ennen kaikkea tukea järjestön toimintaa, että 35% tuotoista menee sitten järjestölle, mutta sitten mä ajattelin siinä, että kun yrittäjänä yrityksen puitteissa voi kaikkea kokeilla ja kaikkea tehdä, niin sitten mä mietin, että hei, että no miksi mä kokeilin sitten just vaatesuunnittelua, kun se on ollut lapsuuden haaveammatti, ja sitten kun mä asuin siellä Mosambikissa aikanaan, niin tehtiin vähän vastaavaa, eli just näistä afrikkalaista kankaista länsimaiseen niin semmoiseen designiin tehtyjä vaatteita, ja Mosambikissa ne teki, paikalliset naiset teki ne, mutta sitten mulla on tässä nyt se perus kotimaisuusarvona, että meillä kaikki vaatteet ja kaikki tuotteet muutenkin valmistetaan Suomessa, että se on semmoinen keskeinen asia, mutta siitä se on lähtenyt 2023, tuli ensimmäinen vaatemallisto. Ja pienestä lähdetty liikkeelle ja pikkuhiljaa tässä kasvettu sitten, että se on kyllä ollut ihan ihmeellistä ja se ei ollut semmoinen, mitä ajattelin, että minusta tulee yrittäjä ja tämä on se tavoite ja näin se tulee menee, vaan se on ollut ihan täysin askel askeleelta Jumalan johdatuksesta ja hän on osoittanut, että okei, hän haluaa viedä tähän suuntaan ja sitten myös itse ajattelen, että on aivan mahtava mahdollisuus viedä evankeliumia myös, että viedä tietysti sanomaa siitä meidän järjestöstä, mutta muutenkin niin kuin, totta kai mulle niin kuin naisten voimaannuttaminen ja se identiteettiin totuuden puhuminen on tosi tärkeää. Tosi laajasti vastattu, mutta näin. Hyvin vastattu ja tässäkin se, niin kuin haluan vaan taas kerran, aina mulla on vähän huono tapa ottaa tämmöisiä alleviivauksia meidän katsojille näistä hyvistä vastauksista, mutta just tämäkin, että lähdetään pienestä liikkeelle, ei tarvitse olla suuria juttuja, ei tarvitse olla edes koulutusta pohjalla. Jos sulla on sydämen palo, intohimo johonkin asiaan, varsinkin jos on Jumalan laittama sinne sydämeen, niin sitten ei muuta kuin liikkeelle. Aloita jostain siitä, mitä sulla on. Äläkä mieti, että sulla täytyy olla jotakin ihan älyttömän isoa valmiina. Jep. Ja tätä mä ehkä niin kuin, haluan vielä itsekin just painottaa, että koska kun käy ihmisten kanssa keskusteluja, jos muutakin pyydetään tai neuvoja ja näin, ja sitten ehkä saattaa joskus olla ihmisiä se ajatus, että pitäisi olla heti niin kuin jotain tosi suurta. Tai että pitäisi ottaa hirveän, Jumala johdattaa jokaista, mutta pitäisi ottaa vaikka hirveän isoja lainoja ja tehdä niin kuin valtavia varastoja ja kaikkea. Mutta ihan oikeasti, että mä oon lähtenyt keittiön pöydän äärestä pieniä koruja, joita laittanut niin kuin sosiaaliseen mediaan. Ikinä en olisi ajatellut, että siitä tulee mikään yritys. Että niin kuin sanakin sanoo, että älkää väheksykö pienten alkujen päivää, niin se on niin totta. Ja tavallaan se, kun kuitenkin yrittäminen, mikä vaatii kanssa niin kuin kuuliaisuutta ja johdatusta, niin se kaikki, ja se luottamusta Jumalaan ennen kaikkea, niin se kaikki kasvaa. Jumala kasvattaa sitä step by step pikkuhiljaa vähitellen. Kyllä. Joo, ja kun näitä legendaarisia yritystarinoita kuuntelee, niin onhan siellä muuan Applet ja Microsoftit, jotka on lähtenyt autotalleista, että se on tosi pieni. Joku uskoo vaan siihen, että tämä on hyvä juttu ja lähtee kehittämään sitä, ja sitä ei koskaan tiedä, mistä itsensä löytää, kun lähtee liikkeelle. Sepä just. Kyllä.
No hei, sä oot tosiaan, oot jo silloin lapsena piirtänyt juhlapukuja ja sitten suunnitellut niitä. Se on vienyt nyt sut semmoiseen tilanteeseen, että sun pukuja on tilattu jopa itsenäisyyspäivän linnanjuhliin. Niin mites ihmeellä tämmöinen homma on tapahtunut? Jeesus on hyvä, ei sitä mitenkään muuten voi kyllä selittää, että se oikeasti pistää tosi nöyräksi, koska niin kuin mä sanoin, että mulla ei ole mitään koulutusta, ei mulla ole mitään kontakteja, ei mitään niin kuin nimeä tällä alalla, niin sanotusti, että ensimmäinen puku oli tosiaan heti silloin 2023, silloin kun vaatteet on tullut yrityksen toimintaan mukaan, ja olin ministeri Essayahin olin yhteydessä. Mä olin piirtänyt tämän hänelle tulleen mekon ihan muuten, ja sitten olin ajatellut, että hei, tätähän voisi tarjota jollekin linnanjuhliin. No sitten siinä samana syksynä oltiin just käymässä Ugandassa. Ja sitten mun ystävä Ella, joka oli mukana, oli silleen, että hei, hän itse asiassa ehdotti, että pitäisiköhän Sarille tarjota tätä mekkoa. Ja sitten alettiin yhdessä siellä, ei oltu Sarin yhteydessä vielä, vaan sitten siellä Afrikassa katsottiin, että mikäs kangas voisi hänelle sopia, ja sitten tietysti maa- ja metsätalousministeriössä tämmöinen vihreä sopi hyvin. No, en edes ajatellut tätä yhteyttä silloin, että hän on tosiaan tässä ministerin virassa, mutta ajateltiin, että tämä kangas olisi hyvä. Tultiin Suomeen, tehtiin prototyyppi, eli semmoinen ensiversio siitä, että mun ompelijat, ja mä en siis itse osaa ommella ollenkaan, mä ompelen vaan, mulla on äärimmäisen taitavat suomalaiset ompelijat, kotimaiset täällä, niin hän teki prototyyppi, ja sitten mä olin Sari yhteydessä, ja ehdotin, että hei, että mulla olisi tämmöinen, ja hän sitten sanoi kyllä, yllätyksekseni, mutta näin se meni, ja siitä se lähti. Wow, aika kova, koska no en tiedä miten itse niin kuin laitat tavallaan arvoasteikolle, mutta niin kuin tällainen maallikkona, joka mitään mistään ymmärrä, niin ajattelisin, että jos saa oman pukuunsa jonkun päälle itsenäisyyspäivän vastaan tuon linnanjuhliin, niin ollaan tavallaan aika siellä korkealla. Onhan se Suomessa se on niin kuin se korkein tavallaan, minne voi saada. Niin, että jos ajattelee, että on erilaisia kaaloja, juhlallisuuksia, no, palkitsemistilaisuuksia, mitä näitä nyt musiikin saralla vaikka on tai elokuva-alalla, ne vois olla niin kuin semmoisia tosi kovia juttuja, mutta sitten kyllä mä ehkä itse ajattelisin, että tuo itsenäisyyspäivä vastaanotto on Suomessa niin kuin se ehkä se kaikkein korkein, mikä on niin kuin kuitenkin, se on isolle yleisölle, miljoonat ihmiset katsoo sitä suorana lähetyksenä, siitä puhutaan, on lehdet kirjoittaa siitä monta päivää sen jälkeen. Niin. Kyllä. Mutta se ei jäänyt sun osalla yhteen pukuun. Sulla on toinenkin tapaus. Joo, no se tavallaan oli, että siitä se sitten lähti, että sitten joka vuosi sen jälkeen on kanssa ollut. Et ei tiedä sitten, mitä ensi vuonna käy, tai niin kuin tänä vuonna ja herra yksin tietää, mutta sitten 2024 tämä on ollut myös, niin kuin, tiedätkö, oma aktiivisuus, kun sanoo, että kolkuttakaa, niin avataan, niin meidän pitää myös kolkutella niitä ovia. No mä selasin somea siinä itsenäisyyspäivän alla, kun nehän kutsut tulee vielä tosi myöhään, nehän tulee joskus marraskuun alussa, totta kai kansanedustajat tällaiset tietää, että heidät tullaan kutsumaan, mutta muuten muille ne tulee tosi myöhään, eli siinä ei ole kauhean iso aikaikkuna sitten valmistaa vaatteita, mutta kuitenkin mä selasin somea, ja sitten siellä tuli mun sometuttu vastaan vuoden pakolaiseksi 2024 valittu Samuel Roo, joka on myös ollut Miss Suomi-finalisti. Ja näin, että hän sai kutsun, oli siitä julkaissut Instagramiin, ja sitten mä laitoin hänelle viestiä, että hei, että onneksi olkoon, ja että hei, mutta jos tarvit mekkoa vielä, niin mä voin mielelläni suunnitella. Ja sitten tuli semmoinen yhteistyö. Hän sitten tarttui siihen, ja koettiin molemmat se kyllä ihan ihmeen Jumalan johdatuksena. Eli se oli 2024, ja sitten sama mekko pääsi sitten vielä toistamiseen, että se oli sitten viime itsenäisyyspäivänä ministeri Mika Poutalan vaimolla Sannilla. Oh, wow. Eli teillä on tämmöinen, niin kuin, voi sanoa, että hyvät nämä kestävyysarvot myöskin, että pukuja voi käyttää uudelleen, niitä ei vaan kertaalleen käytetä ja sitten hukata. Katsotaan. Mimmi hävisi linjoilta, palautetaan takaisin. No niin. Joo, katkesi ihan yhtäkkiä. Mä ajattelin, painoinko mä johtamaan, mitä tapahtuu. En tiedä, siinä oli varmaan yhteydessä joku. Katsotaan, sä näyt nyt tuuppulana tuossa, että mitä se toimii. No ei se mitään. Voit jatkaa kertomista joka tapauksessa. Oletko tuuppulana? Joo, niin mä jäin. Mä kerroin siitä, että se oli sitten toisen kerran vielä.
Sanni siihen kommentoin vaan, että teillä on myös tämmöinen niin kestävän kehityksen periaate Kyllä. siinä, että pukuja voi käyttää uudestaan. Ja itse asiassa teillähän teiltä voi ostaa pukuja, niitä voi vuokrata ja tietysti tilata. Niin haluatko jakaa jotakin siitä, miten teiltä voi ylipäätään tilata tai vuokrata? Joo, eli meillä on ihan verkkokauppa. Tällä hetkellä ei ole vielä kivijalkaliikettä, mutta verkkokauppa eli www.bloomingdesertshop, näin suomalaistain.fi. Niin sieltä löytyy, ja tosiaan vaatteet tehdään pääasiassa tilauksesta. Eli siellä on paljon erilaisia malleja, on mekkoa, takkia, housua, paitaa, ja sitten voi sieltä omasta koossaan tilata ja sitten valita kangasvaihtoehdon. Siellä on noin lähes 40 kangasvaihtoehtoa. Eli jokaiselle jotakin. Ja sen lisäksi Meillä on näköjään nyt yhteydessä joku pieni ongelma täällä, mutta katsotaan. Liekköhän täällä Espoon päässä. En tiedä kummassa päässä. Tänne tulee kyllä valokuitu, että pitäisi kyllä netin toimia, mutta se voi olla täällä. Tiedä. Se voi olla täällä, kyllä. Mutta just siellä sanomassa, että verkkokaupasta sieltä ja sitten niin kuin juhlapukuja pystyy ostamaan ja vuokraamaan myöskin. Joo, kyllä. Ja on koruja, vaatteiden lisäksi löytyy myös koruja, että sitten jos että nämä on aika värikästä, niin sitten löytyy myös tämmöistä ihan perinteisempää helmikoruakin löytyy. Että niin kuin mä sanoin, että jokaiselle jotakin ja miehille myöskin, että eikö Jarno sitten vaan väriä päälle, niin sähän käytät tulee rohkeasti väriä muutenkin. Niin, joo, ja voisi ottaa semmoista vähän uutta tyylisuuntausta myös. Kyllä. Joo, täytyy käydä tutustumassa ja myös kaikki katsojat, niin ei muuta kuin uusiksi Mimmin asiakkaiksi vaan ja tutustumaan sinne nettisivun kautta. No hei, puhutaan vielä vähän unelmista, niin mitä Mimmi unelmoi ja mitkä olisivat suurimmat asiat, mitä sä haluaisit sun elämässä vielä nähdä? Ai, tämä on ihana kysymys, tämä jotenkin tosi koskettavaa, että tietysti mä haluaisin järjestön puitteissa nähdä, että se laajenee ihan ympäri maailmaa, koska valitettavasti, niin kuin mä sanoin, että sitä ongelmaa on kaikkialla. Ja ehkä mä voisin tälleen rukouspyyntönä jättää, että todellakin, jos kuka tätä ikinä katsookaan, niin rukoile meidän järjestön puolesta ja johdatusta ja viisautta ennen kaikkea, oikeita kontakteja. Että tälläkin hetkellä koen, että ollaan semmoisessa odotustilassa, että ollaan siirtymässä jo seuraaviin kohteisiin, mutta että se täytyy olla todella niin kuin Jumalan antamat kontaktit. Niin kuin tuo meidän Afrikan työkin, mä en edes kertonut sitä, mutta että se miten se sitten niin kuin pääsi käynnistymään, kun mä 2015, jos on saanut se. No, tää nyt haluaa heristää. Joku ei selvästi tykkää tästä, miten me puhutaan. Kiitos Jeesus. Tämä on niin painavaa ja tärkeää. Menee. Kyllä. Mutta juuri se, että niin kuin rukousta, että mulla oli tämä näky. Ja sitten 5 vuotta mä sanoin, että vaan rukoista tärkeintä. Rukous on se, missä kaikki oikeasti. Sitten sain yhteyden tähän meidän maajohtajaan ihan Facebookissa. Meistä tuli kavereita siellä ja sitten mä juttelin hänelle, että tunteeko hän tämmöisiä entisiä lapsisotilaita ja hän tunsi. Ja siitä se meidän työ lähti. Eli Jumala toi ensin sen kontaktin tietenkin, jotta voi niin kuin työ alkaa. Ja olen kokenut, että ne oikeat tiimiläiset on se kaikista tärkein asia. Että se on yksi niin kuin tosi iso unelma, että nähdä, että kansakunnat tulee Jeesuksen luo. Se on se kaikista tärkeä eniten omalla sydämellä. Ja sitten toinen ehkä semmoinen henkilöunelma on, että jos Herra mulle ja mun miehelleni lapsia suo, että saataisiin sitten niin kuin yhdessä, jotenkin mä näkisin, että niin kuin yhdessä perheenä palvella Herraa. Niin se olisi varmaan se toinen. Siinä on hyviä unelmia molemmat. No hei, miten sitten kuitenkin Jumalahan on meidän suurin rohkaisija, mutta me ihmiset tarvitaan myös toinen toisiltamme niitä rohkaisevia sanoja ja kannustusta, niin miten sä haluaisit rohkaista nyt meidän katsojia tässä ottamaan ehkä niitä ensimmäisiä askeleita tai seuraavaa askelta, missä tilanteessa itse kukin sitten onkaan menossa, niin kohti niitä Jumalan antamia unelmia ja asioita? Toi on tosi tärkeä ja varmaan se, mitä tässä on niin kuin keskusteltu jo, että lähtee niin kuin pienteeseen, että etsii Herraa ensin. Kaikista tärkeintä pysyy lähellä Jeesusta. Etsii hänen sydäntä ja niin kuin hänen unelmaa. Mäkin ajattelen, että tämä mitä nyt saa tehdä,
että sehän on Jumalan unelma. Se on hänen sydämellä. Nämä on hänelle tärkeitä, rakkaita nuoria miehiä. Ja tässä fyysisessä maailmassa heitä tavoittamassa. Eli etsi Herraa ja hänen työtä, mikä sun unelma on mun elämälle. Sitten just niin kuin sanoit tuosta, että mun itselleni on ollut tosi tärkeää se, että on ihmisiä ympärillä. On niitä, jotka rohkaisee hyviä. Se on ollut ihan äärimmäisen tärkeää niin kaikessa palvelutyössä, kaikessa mitä tehdään, mutta ihan että niin kuin henkilökohtaisessa elämässäkin, että on ollut monenlaisia vaiheita, niin kyllä se on ollut ihan äärimmäisen tärkeää. Totta kai ensisijaisesti, että on se oma suhde Jeesukseen, sä oot sanassa ja rukouksessa ja etsit Herraa, hän lohduttaa ja antaa sitä täsmärohkaisua, mutta kyllä hän todella paljon että hän siis todella paljon käyttää ihmisiä siihen rohkaisemiseen myös. Mutta sitten, no tämä menee vähän eteenpäin, mutta sitten kun tavallaan, että on se näky Jumalalta, niin että on määrätietoinen sen kanssa. Että aina tulee vastustusta, sitä pitää oikeastaan niin odottaakin. Et mä oon tässä just viime aikoina lukenut paljon Joosuan kirjaa ja siitä, miten he otti luvattua maata haltuun, ja että se oli se Jumalan lupaus jo, että tämä on heille annettu, tämä on Israelin kansalle tarkoitettu, mutta ei sitä annettu tolleen niin kuin Manulle illallista, että tässä teille on ja asettukaa siihen. Meillä on näköjään niin tärkeää ja painavaa asiaa, että ei millään meinaa yhteys pysyä päällä, mutta Tämä on selkeä tärkeä asia. Nyt on poikkeuksellista vastustusta niin sanotusti. Joku on saamassa selvästi nyt isoja läpimurtoja, kenen täytyy Kyllä kuunnella. julistetaan sitä elämää. Kyllä. Ehdottomasti, mutta juuri se, että ei luvattua maaltakaan saatu tälleen niin kuin annettuna, vaan se piti ottaa askel askeleelta haltuun. Et vastustusta tulee aina, siihen kannattaa niin kuin varautua, sitä ei kannata pelästyä, mutta se, että hebrealaiskirjeen kohta aina lohduttaa 12 luvusta, että kiinnittäkää katse Jeesukseen ja uskon ne alkajaan ja ylläpitäjään. Että katse kiinni niin kuin Jeesukseen ja sitten se kuuliaisuus siinä, mitä hän pyytää. Että ne on kaikista keskeisimmät asiat. Niinpä. No hei, kello alkaa lähestyä 8. Olisi tietysti varmasti montakin asiaa, mistä voitaisiin vielä jutella, ja sullakin on ollut, kun puhuttiin näistä vastoinkäymisistä, niin on ollut monen näköistä. On ollut sairastumisia, olet joutunut sairaalaan asti. Useasti, kyllä. Muistan kerran, kun ollaan oltu tuolla TV7 lähetystä tekemässä, niin sulla on ollut silmälappu, kun sulla oli joku bakteeri vai mikähän pöpö oli tullut silmään. Ja monennäköisiä haasteita ja hankaluuksia, niin ne sä kaikki oot kuitenkin voittanut, niin onko sulla joku avain ollut siellä näissä omissa tilanteissa, että miten sieltä on aina voittajana tultu ulos? No niin, kiitos Jeesus, tämä saa nyt mennä loppuun asti. Mutta mulle yksi niin kuin tärkein asia on ollut se, että ei ollut sun kanssa puhettakaan, mutta tämä nyt alkanut viikko on mulle henkilökohtaisesti tosi tärkeä. Ehkä tämä todistus pitäisi nauhoittaa jotenkin erikseen, että se kuuluu. Vissiin meidän täytyy tehdä pienet nauhoitukset tässä jälkeen ja laittaa se tuohon editoida kiinni. Tämä on väkevä todistus, mutta tosiaan mulla on juhlaviikko 10 vuotta sitten. Mä elin elämäni vaikeinta aikaa. Mä olin ollut masentunut yli 5 vuotta. Ja siis nyt puhutaan niin syvästä masennuksesta, että mä en ollut lähtenyt kotoa. Mä en ollut poistunut 4 seinän sisältä käytännössä. Mä en puhunut kenellekään. Mä olin äärimmäisen itsetuhoinen. Siis niin todella syvässä masennuksessa, että se melkein vei mun hengen. Jumala. Niin sitten tämä oli siis jatkunut todella pitkään, yli 5 vuotta. Ja Jumala puhui sitten mun 2 ystävälle. Mä en ollut heihin missään yhteydessä. Mä en halunnut olla kenenkään yhteydessä. Mä olin tosi iso häpeä siitä, että mitä on niin tapahtunut, koska mä oon todellakin tosi ulospäin suuntautunut ja sitten yhtäkkiä valtava masennus. Jumala puhui heille, että heidän pitää tulla mun luokse käymään. Mä olin mun vanhemmilla, silloin asustelin. Ja he oli kuuliaisia. He tuli, he vietti päivän mun kanssa. Sitten he oli silleen, että saako rukoilla mun puolesta. Ja mä olin silleen, että totta kai te saatte. Koska mä ajattelin, että Jumala on edelleen sama, hän ei ole muuttunut, mutta että mä en ymmärrä, mitä mulle on tapahtunut, mikä tää on todella syvä. Sitten he alkoi rukoilla, ja se on niin kuin mun elämän ehkä yksi ihmeellisimmistä päivistä, tosiaan tällä viikolla tulee sitten 10 vuotta. Pyhä
henki laskeutui ja mun mielenterveys, mun mielen rauha palautui siinä hetkessä. Ja Wow. voimallinen kokemus, tiedätkö, että mä mietin, että voinko mä saada mun elämän vielä takaisin. Ja se on ollut niin mun elämää määrittävä tapaus, että aina kun on niitä vastoinkäymisiä, niin mä mietin, että Herra, että mä tiedän, mistä sä oot mut tuonut. Mä tiedän, mistä sä oot mut pelastanut. Mä tiedän, että ilman Jeesus mä en olisi hengissä enää. Niin se on niin väkevä, että siinä, että vaikka mitä tulee, aina tulee kaikenlaista, niin sen jotenkin pitää mielessä, ja sen takia siitä, että vaikka että älkää menneitä muistelko, mutta että meidän on hyvä muistella niitä ihmeitä, niitä asioita, mitä Jumala on tehnyt, mistä hän on meidät tuonut läpi. Niin se on niin todellakin, kun on kaikenlaisia haasteita ollut, niin ollut kyllä semmoinen tosi hyvä muistuttaa Jumalan uskollisuudesta ennen kaikkea. Että mä jotenkin sanoisin, että oma elämää merkkaa ennen kaikkea se Jumalan uskollisuus. Niinpä. Ja tuo on oikeasti niin tärkeä muistaa, että täällä on aina toivoa. Vaikka näyttäisi kuinka pahalta, niin täällä on aina toivo. Aina on. Jumalalla on aina se viimeinen sana, että siihen kannattaa kyllä luottaa ja siitä pitää kiinni. Että kyllä. Jumala voi vaikka lähettää pari ystävää ja kyllä. kaikki muuttuu. Tai millä tavalla ikinä hän tekeekään sen. Hän tekee. Joo. No hei, nyt meidän keskustelu on päätynyt siihen, että kello on jo 8, niin harmi, että vähän teknisiä haasteita tähän loppuun tuli, koska mentiin selvästi nyt semmoisille niin painaville aihealueille, että tätä on haluttu häiritä niin sanotusti. Mutta ennen kuin lopetetaan, niin voisitko vielä lyhyesti rukoilla meidän katsojien puolesta, jos se tästä jotenkin onnistuu vielä niin kuin lopetella? Joo, rukoillaan joo. Kiitos rakas taivaisa. Herra, mä haluan kiittää sua tästä päivästä, tästä alkaneesta viikosta. Herra, mä kiitän sua siitä, että kuka sä oot. Mä kiitän Herra sua siitä, että sä oot hyvä ja uskollinen Isä. Ja mä kiitän sua siitä, että sä sanot sun sanassa, että mä tiedän mun suunnitelmat elämän varalle. Mun ajatukset on hyvät ja rauhan ajatukset ja sä annat tulevaisuuden ja toivon, Isä. Mä rukoilen jokaisen katsojan puolesta. Mä rukoilen jokaisen puolesta, joka kokee tällä hetkellä, että on semmoisessa niin kuin toivottomassa tilanteessa. Jeesus, sä oot elävä toivo ja mä julistan niin kuin sinun elävää toivoa jokaisen ihmisen tilanteeseen. Herra, niin kuin sä oot mut siirtänyt, pelastit niin syvästä kuopasta ja näytit, että mikään ei ole mahdotonta. Niin mä julistan sitä samaa ihan jokaiselle katsojalle, Herra, niin kuin sä sanoit, Jumalalle mikään ei ole mahdotonta. Sinä olet Herra, kaikkien luotujen Jumala. Niin mä, Isä, kiitän sua siitä vaan, että kuka sä oot. No niin, en tiedä loppuko se yhteys nyt lopullisesti, mutta joka tapauksessa Herra on voimallinen sieltä syvimmästäkin alhosta nostamaan, niin kuin Mimminkin nosti, ja me ollaan kiitollisia siitä, ja ollaan kiitollisia siitä, mitä ollaan tänään saatu kuulla tässä. Katsotaan, saa vielä se yhteys palautua. Kyllä, että mä siunaan niitä pienien alkujen päiviä Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra ja kiitos Isä. Haluan tässä yhteydessä myös yhteisesti siunata meidän järjestön työt tuolla Afrikassa, siunata meidän nuoria miehiä, Isä. Kiitos siitä ihmeellisestä todistuksesta, jota he on, heidän elämänsä on, että sä voit ottaa sen maailman silmissä toivottoman näköisen tapauksen, joka on niin kuin täysin, itsekin ajattelee, että tällä elämällä ei ole enää mitään annettavaa, eikä tiedä kuka tai omaa paikkaansa, niin Isä, sinä voit kaiken kääntää ympäri ja pelastaa ja vapauttaa, niin me kiitetään ja siunataan. Ja siunataan Isä Jarnoa, kiitetään hänen työtään, Isä, kiitos siitä, että hän on sulle kuuliainen, haluaa tehdä sun tahtoa, ja me siunaa Jarno sinua ja koko sun perhettä, rikuntaa Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen. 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 Tämä on ollut, niin kuin alkuun veikkasinkin, erittäin värikäs lähetys tänään ja ohjelma, ja saatiinpa näitä teknisiäkin mausteita tähän, mutta sanoma tuli silti läpi, ja kaikkein tärkein tulee aina sieltä. Mutta hei, nyt on aika kiittää. Kiitos Mimmi, kun olit mukana tässä, ja oikein runsaasta Jumalan siunausta sun työhön, niin muodisaralla, joka tietysti on liitettynä tähän myöskin palvelutyöhön, jota kautta sitten saatte varoja ja voitte sitä kautta tehdä myös sitä työtä, ja myös kaikille katsojille muistutuksena, että kun hankit Mimmi jotakin palveluita, niin samalla teet lähetystyötä siinä. Joten kyllä, kirjaimellisesti teet hyvää. Niin, kyllä. Ei muuta kuin sinne osallistumaan ja tutustumaan. Sanon vielä kerran sen nettisivu. Niin... Joo, eli bloomingdesertshop.fi, eli niin kuin kukkivaautiomaa.fi.
shoppi.fi. No niin. Sinne Ja ei somesta muuta kuin... löytyy myöskin, niin Joo, sieltä nähdään. sinne katselemaan ja tutustumaan ja kaduilla törmäten ja morjestaen sitten Juuri Mimmiä näin. ja nappaamaan hihasta kiinni. Hei, mutta nyt ei muuta kuin siunausta sulle ja sun miehellesi ja teidän kaikille Kiitos. palvelutyölle, mitä teette, niin olkaa siunattuja. Moikka. Kiitos paljon. Moi moi! Moi. Suuri Jumala.